Seuraava laulu ei ole oma elämän kerrallinen, vaikka kuitenkin tavallaan tosi, koska kyllähän näitä tarinoita on maailmassa paljon. Minä laulan sen minä-muodossa, mutta niin kuin sanoin, niin se en välttämättä ole minä. Orkesteri, olkaa niin hyvä. Musta tuntuu, että mä tähän nyt rupeaa aloittaa. Ostin tontin, Anopin kämppä ahdistaa. Pankki sanoi, poika, kyllä sinä lainaa saat. Rakennuslupa oli kunnalta myönteinen. Kunnes perkele, ely-keskus torppasi sen. Onko järkeä? Onko järkeä? Et talo saa rakentaa, tontin arvo romahtaa järkeä. Ostin rekan, rahaa aina tarvitaan. Ajoin linjaa pitkä Pohjois-Karjala. Kiekkovahti, ajoaika täynnä on. Painon kasu, kotin alu, kortti mennyt on. Onko järkeä? Onko järkeä? Ei kotona nukkua saa, jo aika ahdistaa järkeä. Rekka, tontti ja kaikki rahat on. Mutta vielä näytän, kuka meistä on. Vuoden päästä tarkastajaksi valmistun. Ja kaikille kosta, montaani käy. Estän ja kääntelen ja vääntelen ja sääntelen. Järkeä. Onko järkeä? Mitä hankalampi on, sitä parempaa palkkaa teen. Laulun opetus ei ole se, että kaikki virkamiehet pitäisi potkia pois. Mutta pieni asennemuutos kyllä kaikille toivottavaa
ois. Ei tällä systeemillä, kun virkamies, toivottavasti täällä ei hirveän montaa korkeasti palkattua virkamiestä ole. Ei mulla ole mitään heitä vastaan, mutta asennemuutos pitäisi olla niin päin, mikä on maan etu, mikä on mahdollisen asiakkaan etu ja sitten vasta ehkä se oma etu, vaikka sitten se Brysselin paikka, mikä vaan. Mutta että tämä minun pieni toivomukseni, mikä on osana tätä vaaliohjelmaa toteutuisi, niin minun täytyy pyytää, täytyy pyytää, täytyy pyytää, täytyy pyytää. Ääni! Kiitoksia. Nyt, ettei mene